Tämä on Logi-podcast, hankintapuhetta kulmahuoneesta. Äänessä Antti Suorsa ja Teemu Marttinen. Tervetuloa kaikille kuuntelemaan hankintapuhetta kulmahuoneesta podcastia. Minä olen toinen juontajistanne Marttisen Teemu ja olen yrityksestä nimeltä Zeal Sourcing. Ja mukanani täällä on yhtiökumppanini Antti Suorsa. Oikein mukavaa jutella täällä hankintojen strategisuudesta ja miten hankintojen roolia nostetaan kulmahuoneen agendalle. Me tehdään tätä podcastia yhdessä Suomen osto- ja logistiikkayhdistyksen kanssa, eli Logyn kanssa. Ja Zeal Sourcing on putiikkikonsultointiyhtiö, joka keskittyy hankintojen konsultointiin, IT-konsultointiin, markkinoinnin organisaation konsultointiin ja sen lisäksi tarjotaan koulutuspalveluita myös Logyn kanssa yhdessä sekä erikseen. Tänään meillä on teemana hankintojen strategisuus. Mitäs Teemu tulee mieleen hankinnoista ja strategiasta? No aika paljonkin tulee mieleen, ainakin tulee kehitys mieleen, että silloin kun itse aloitin näissä hankintahommissa, niin menin Nokialle töihin, Nokian indirektihankintoihin, Inssiin ja siellä taisi kyllä olla silloin nimeltä Orssi. Nimi hirviä. Operations Resource Sourcing. Onneksi siitä nimestä päästiin eroon. Joo, mutta silloin oli vielä osittain niin kuin kysymyksessä se, että pääseekö hankinta mukaan riittävän aikaisin keisseihin ja mikä se hankinnan rooli on. Ja niin kuin Suomessakin ollaan 20 vuoden aikana kyllä tultu aika paljon eteenpäin siitä, että enemmänkin hankintaihmiset puhuu tällä hetkellä siitä, että mistä ne saa lisää aikaa ja resursseja ja millä tavalla jäisi aikaa enemmän kehittämiseen ja niin kuin tavallaan nostamaan sitä strategisuuden astetta, että keikkoja kyllä tulee paljon. Niin, toisaalta myös 20 vuotta sitten Nokialla keskusteltiin value-based sourcingista ja sen kanssa painitaan edelleen. Ei se vieläkään ihan valmista ole. Että paljon on vielä työtä tehtävänä. Mutta strategisuudessa, kyllä mun mielestä siinä on paljon tulee tässä meidän podcast-sarjassa puhuttua ehkä tästä strategisuudesta eri toimitusjohtajien kanssa. Ja mä itse halusin lähteä kysymään niiltä toimitusjohtajilta, että mitä te oikein mietitte näistä hankinnoista ja onko nämä oikeasti strategisia? Ja yllättävästi meillä suodattu tähän niin kuin sellaisia tyyppejä, jotka uskoo siihen, että hankinnat on tosi strategisia ja ovat myöskin niin kuin, tiedätkö, ottaneet sen perspektiivi, että otetaan hankintajohtajan johtoryhmää. Ja näitä ei hirveän paljon Suomessa kuitenkaan vielä ole. Se on ihan totta. Ja niin kuin sä ehkä nostitkin tuossa, että kyllähän se niin kuin koulutus on lisääntynyt, hankinnan koulutusohjelmat on lisääntynyt viimeistään koronan myötä. Eri yritykset on herännyt siihen, että et hankinnat ja toimitusketjut niin kuin on ihan oikeita riskejä liiketoiminnalle. Tätähän on tutkittu, että ylimmällä johdolla on vähän tämmöinen mentaaliblokki hankintojen suhteen, että se rinnastetaan helposti superoperatiiviseen laskun käsittelyyn ja ostolaskujen käsittelyprosesseihin ja kirjanpitoon, koska se terminologia on aika vajavaista, että helposti puhutaan ostamisesta tai hankinnasta ja se voi tarkoittaa kaikkea sieltä ostolaskun käsittelystä sitten sinne niin kuin strategisen kumppanin valintaa uudelle markkinalle menemisessä. Joo, eikä kukaan varmaan saa hirveän hyviä fiiliksiä kilpailuttaminen sanasta, että se ei niin kuin herätä missään suunnassa kauheita riemunkiljahduksia. Se on enemmänkin tuntuu siltä, että ruoskat esiin ja toimittajilta hinnat alas. Joo, ja niillä termeillä on niin kuin merkitystä, että kyllä se niin kuin hankintajohtajat ja hankintaihmiset, jotka puhuu paljon kilpailuttamisesta, niin kyllä heidän ajatukset myös helposti fiksautuu siihen hintaan ja siihen niin kuin pennosten säästämiseen sieltä. Niin kyllä mun mielestä tämän päivän hankintajohtajat alkaa olla aika fiksuja kaikki, ainakin kenen kanssa itse on niin kuin jutellut ja kaikki ymmärtää sen arvon tuotannon merkityksen.
ja sen, että miten paljon ne toimittajat vaikuttaa meidän asiakastyytyväisyyteen, kannattavuuteen ja niin edelleen. Ja toki se niin kuin säästöt on sellainen, joka aina pyörii siellä kuitenkin mukana. Ja tästäkin tullaan puhumaan ja onkin hyvä puhua, että onko se CFO:n agendalla se säästöjen saavuttaminen. Hankinnat itse varmaan haluaisi puhua enemmän siitä, että millä tavalla me varmistutaan siitä arvontuotannosta. Kyllä. Ja tänään meidän vieraiden kanssa keskustellaan siitä, että millä tavalla hankinnat nähdään strategisena voimavarana yrityksille. Ja otetaan ensimmäiseen podcastiin vähän tämmöinen akateeminen kulma, että on muutama erittäin mielenkiintoinen hahmo Suomen hankintaskenestä. Ja seuraavaksi sananen kumppaniltamme, joka mahdollistaa tämänkin podcastin tekemisen. P2P eli ostosta maksuun -markkinahan on täynnä pieniä toimijoita ja muutamia isoja jättiläisiä. Ja Basware on tällä markkinalla nyt tämmöinen kotimainen vaihtoehto, hyvinkin tunnettu automatisoiduista laskutusratkaisuista. Mutta erilaiset analyytikkovertailut on nostanut P2P-ratkaisun myös maailman johtavien joukkoon jo monena vuonna. Ja ehkä Basware on kuitenkin rohkeasti lähtenyt rakentamaan tämmöistä best of breed-ekosysteemiä rajapintojen ja kumppanuuksien kautta, joka vähän erottaa Basvarea näistä globaaleista jättiläisistä. Ja Basware automatisoi hankinnasta maksuun -prosessin, tarjoaa verkkolaskuratkaisuja, jotka mahdollistavat 100-prosenttisen läpinäkyvyyden yrityksen kuluihin. Basware tukee asiakasyritysten johtamista keräämällä ja analysoimalla kattavasti P2P-prosessin dataa. Ja pilvipohjainen ratkaisu mahdollistaa tehokkaan kulujen hallinnan, pienentää taloudellisia riskejä ja tehostaa liiketoimintaa. Hyvä. Meillä on tänään vieraana Suomen, ellei jopa maailman hankinnan tutkimuksen kärkeä. Eli meillä on täällä Anna Amino Hankenilta ja Harri Lorenz Turun kauppakorkeakoulusta. Riikka Kaipia oli myös kutsuttu Aallosta, mutta oli ikävä kyllä estynyt tänään. Ja tämä meidän kutsuttu kolmikkohan vasta voitti kansainvälistä tunnustusta. Journal of Purchasing and Supply Management, paras paperi 2020, onneksi olkoon tästä. Aika kova juttu. Aika kova juttu. Mutta tervetuloa Harri ja Anna. Kiitos. Kiitos. Mitäs teidän työpöydällä on tänään? Mitä on ajankohtaisia asioita? Aloitatko sä, Anna? Aloitanko mä? Eli oikeastaan mun työpöydällä on tänään meidän vähän tämmöisen uuden tutkimuksen miettiminen, mihin olemme saaneet teiltä sieltä Chill Sourcingista vähän jopa ideaa, eli me ei olla tästä vielä kauheasti puhuttu muille. Tällä viikolla olemme ideoineet, että olemme lähteneet miettimään, että mitä tarkoittaa nopeus hankinnoissa. Kun paljon puhutaan, että hankinnat pitää olla nopeampia ja ketterämpiä, niin mitä se oikeasti tarkoittaa, että milloin hankintojen pitää olla nopeampia ja millä tavalla myös niihin voidaan vastata. Niin mun työpöydällä on tänään tehdä siitä yhden sivun. One pager. Perinteisestihän nopeus oli niin kuin kirosana hankinnoille. Että aina se, joka on niin kuin enemmän kiireessä, niin on huonommassa neuvotteluasemassa. Mutta kyllä se vähän on kääntynyt tässä. Mielenkiintoinen tutkimusaihe. Joo, että se on vähän kartoitetaan sitä vähän laajemmin. Että mitä se nopeus oikeastaan tarkoittaa tässä kontekstissa? Joo, se on kyllä kiinnostava teema ja upeata, että Anna pystyy siihen nyt keskittymään. Mulla on työpöydällä monennäköistä muuta, pitää arvostella opiskelijoiden tenttejä ja kirjallisia töitä. On vedetty tässä kevään aikana kurssia hankintojen strateginen johtaminen ja meillä siellä tulevaisuuden talentit nyt sitten ovat asiaa opiskelleet ja mulla on ilo niitä sitten pöyhiä tuossa tänään. Ja hei, tämmöinen alustava kysymys, kun te
toimitte tosi paljon nyt hankintojen parissa, mutta kuitenkin vähän niin kuin hankintojen ulkopuolella, ette tee hankintaa, niin mitä te oikein niin kuin rehellisesti ajattelette hankinnoista ja ehkä hankintojen roolista organisaatiossa? Niin, se on kyllä tosi mielenkiintoinen kysymys, että mitä mä siitä ajattelen, mä pohdin sitä, että miten mä esimerkiksi päädyin tutkimaan tätä teemaa ja se ehkä mun tapauksessa johtui siitä, että me saatiin rahoitusta ja sitten jonkun piti niin kuin alkaa sitä meillä tekemään, mutta mä oon ollut tosi tyytyväinen siitä, että mä pääsin tietyllä tavalla tai lähdin tälle tielle ja hankinta on niin kuin mielenkiintoinen teema siinä mielessä, että se on perinteisesti ollut pikkasen niin kuin sellaisessa lapsipuolen asemassa ja alta vastaaja jollain tavalla ja koko ajan pohditaan sitä, että hankinta pitäisi ottaa enemmän mukaan yrityksen päätöksentekoon ja sille ei ole tarpeeksi resursseja ja muut funktiot dominoi. Niin tämä on mun mielestä niin kuin tosi mielenkiintoinen asetelma niin kuin tutkijan näkökulmasta lähteä sitten niin kuin pohtimaan, kun se hypoteesi on kuitenkin se, että sillä on merkitystä, niin miten sitten sen statusta voidaan nostaa ja tuoda se mukaan siihen yrityksen päätöksentekoon. Niin tämä on niin kuin omasta mielen tai niin kuin lähtökohdasta niin tosi mielenkiintoinen asetelma ja motivoi tekemään tutkimusta ja opettamaan ja näin edelleen. Jos sä katsot telkkarista random foodismatsia, niin oot sä aina sen kannalla, joka on tappiolla. No, en välttämättä, mutta niin, toi on hyvä kysymys. Ehkä se on vähän, ehkä se ei ihan siihen päde, mutta joskus on kiva olla voittajan puolella. Mutta mä uskon tähän joukkueeseen. Joo, eikä mä en usko, että hankinta enää on tappiolla. Kyllä hankinnan rooli ymmärretään nykyään todella paljon paremmin, ja tässä on tapahtunut hirveä muutos viimeisen 10 vuoden aikana. Kyllä, joo. Mutta riippuorganisaatiosta, joo, anteeksi. Niin, mä voisin tuohon lisätä oikeastaan, että mulla kun on tämmöinen pieni sinisilmäinen toive, että mun työllä olisi myös yhteiskunnallista vaikuttavuutta, ja se on aina ollut, niin yksi syy, miksi mä myös itse kiinnostuin hankinnosta, on kuitenkin tämä klassinen, että jos kun kestävä liiketoiminta kiinnostaa, niin yritys ei voi olla kestävämpi kuin sen toimittajat. Ja mä näen itse kyllä myöskin tällä puolella hankinnalla hyvinkin tärkeän asian kestävyyden edistämisessä. Ja koska meillä opetus keskittyy, meillähän on siis tämä meidän koko toimitusketjun hallinnan opetus keskittyy nimenomaan yhteiskuntavastuuseen ja toimitusketjun, joten se on läsnä meillä joka asiassa, niin mun mielestä se voi korostaa liikaa opiskelijoille hankinnan merkitystä tässä. Joo. Mä olen niin seniili ukko jo, että silloin kun mä aloitin näissä hankintahommissa, niin mulla oli sellainen käsitys, että Suomessa ei varmaan pystynyt opiskelemaan niin kuin hankintoja. Mikäs teidän mielestä toi muutos on niin kuin siinä mielessä ollut valtava myöskin, että nyt kun meilläkin aloitti uusi harjoittelija just, niin hän on todella intohimoinen hankintojen osalta ja haluaa oppia hankinnoista. Siihen aikaan, kun mä aloitin näitä hommia, niin porukka ajautui niihin. Ehkä sitten oli sellaistakin, että ei he ollut välttämättä hirveän innostuneita siitä hankinnoista, mutta se oli vaan duuni, jonka jonkun piti tehdä ja sitten sitä niin kuin ruvettiin hoitaa siinä. Joo, se on kyllä mielenkiintoinen kehityskulku, että mä silloin vuonna 2012 aloittelin hankintojen johtamisen määräaikaisena proffana meillä, kun saatiin tämä rahoitusprojekti. Ja sitä ennen meillä oli niin kuin toimitusketjujen johtamisen aineessa ollut yksi hankintojen johtamista käsittelevä kurssi, joka näin jälkeenpäin, kun katselee, mikä sen sisältö silloin joskus oli, niin se oli aika semmoista niin kuin operatiivista ja valmistavan teollisuuteen suoraan hankintoihin liittyvää perinteisiä teemoja, just että toimittajavalinta ja sitten aika paljon logistiikkaakin siellä mukana. Sitten ollaan hyvin saatu kehitettyä meidän opetusta oikeaan suuntaan ja ollaan saatu tarjontaa sitten myöskin enemmän kursseja ja jopa sitten tuolla johdon koulutuksen puolella. Ja nykyään meillä on opiskelijoita, jotka on tosi innostuneita hankinnasta, niin se on ollut tosi mielenkiintoinen
polku kyllä tässä nämä muutamat vuodet, mikä oma perspektiivi on. Mutta kyllähän yliopistoilla ja ammattikorkeakouluilla on tässä ihan iso rooli myöskin siinä, että miten opiskelijat innostuu hankinnasta. Miten te näette, että niinku tutkimus ja koulutus on Suomessa kehittynyt tässä niinku viimeisen 10-20 vuoden aikana? No, kehityshän on ollut. Joo, kehityshän on ollut hurja siinä mielessä, että kuten sielläkin todettiin, niin kuten Teemu totesi, niin silloin kun vielä parikymmentä vuotta sitten, tai milloin Teemu onkaan valmis opiskellut, niin ei ollut tarjota hankinnan koulutusta. Ja kyllä myös sama juttu koskee hankinnan tutkimusta, että se tutkijoiden määrä, ketkä hankintaan on keskittynyt Suomessa, on noussut. Tosin Suomessa kyllä tietenkin on aika pienet resurssit hankinnan tutkimukseen, että sen takia mekin ollaan yhdistetty voimamme eri yliopistojen välillä, että saadaan lisää vaikuttavuutta siihen tutkimukseen. Joo, kyllä se ehdottomasti on näin, että kannattaa yhdistää voimat. Että se on hienoa, että Lappeenrannassa on isompi niin kuin klusteritutkijoita ja sitten ollaan saatu pikkuhiljaa myöskin tänne vähän muuallekin, Aallossa tietysti tehty pitkään ja näin edelleen, mutta nythän meillä on sekä Tampereella, Turus, sitten Aalto-hankkeen ja Lappeenranta, niin hankintaan keskittyviä tutkijoita, niin tämä on tosi upeata ja mun mielestä se on mahtavaa tehdä yhteistyötä, just niin kuin Anna sanoi, että suht pienet resurssit per yliopisto, niin sitten muodostetaan tämmöisiä tutkijaryhmiä sitten yliopiston rajojen, niin se on tosi tärkeää. Ja tietenkin se kansainvälinen yhteistyö sitten myöskin, mikä meillä on aktiivista, niin se on tärkeää. Just näin. No mitä sitten tekin, teette paljon myös yhteistyötä sitten niin kuin organisaatioiden kanssa, joissa hankintaa tehdään, niin miten te näette tämän niin kuin hankinnan roolin kehittymisen niin kuin yrityksissä ja jos tässä niin kuin rakennetaan aasinsiltaa kohti tuohon niin kuin hankintojen strategisuutta, niin miten se hankintojen rooli on kehittynyt ja minkälainen se nykypäivänä on? Aloitanko mä? Joo, eli mulla on sellainen kiva tilanne, että me ollaan jo silloin, se taisi olla 2013, kun me TSE-Exen kanssa, mikä on tämä meidän johdonkoulutusyksikkö, niin aloitettiin tämä hankintojen strategisen johtamisen valmennusohjelma, eli tämmöisille niin kuin käytännön hankintatyötä tekeville jatkokoulutuspalikka. Ja sitä on nyt neljä tämmöistä 7 kuukauden kurssia vedetty tässä tähän päivään mennessä. Ja se on mielenkiintoista, että siellä osallistujien joukossa niin kuin hyvin heterogeeninen porukka. Että on toisaalta sitten niin kuin ihan sellaisista huippuorganisaatioista, missä hankinta on hyvällä tolalla niin on osallistuja sellaisista, toki sielläkin on kehitettävää ja tietenkin niin kuin yksilötasolla aina voidaan niin kuin sitä ymmärrystä ja näkemystä kehittää. Mutta sitten on niin kuin sellaisia organisaatioita, joissa niin kuin vielä pohditaan sitä, että pitäisikö tehdä kuluanalyysi, pitäisikö joku kategoria tuolla, pitäisikö olla yksi ihminen enemmän kuin nyt vaan meillä on yksi henkilö, joka hankinnoista huolehtii. Toisaalta on niinku niitä organisaatioita, missä on niinku ihan huipputasolla ja mennään eteenpäin, ja sitten on sellaisia, jotka tulee jossain perässä ja ei ole vielä niinku ymmärretty sitä hankintojen merkitystä. Mutta hyvä, että on lähetetty ihmiset koulutukseen. Eteenpäin on menty, mutta paljon on vielä tehtävää. Mun mielestä Harri tuossa aika hyvin. Että eteenpäin on menty paljon siinä aikana, kun mä oon ollut yritysten kanssa tekemisissä, mutta paljon on vielä kehitettävää. Ja yksi asia, mikä siihen on vaikuttanut, mun mielestä yksi syy, mikä on edistänyt sitä eteenpäin menoa, että ihmiset vaihtavat työpaikkaa aika paljon, joten osaavat myöskin levittää niitä hyviä käytäntöjä, mitä on tietyissä Suomen johtavissa yrityksissä tehty, ja sitä kauttakin se osaaminen ja se hankintojen arvon ymmärtäminen leviää. Joo, meillähän niin kuin tässä podcastin koko aihe on se, että mitä nuo toimitusjohtajat oikein miettii hankinnoista.
mitä tutkimukset sanoo tällä saralla? Mitä Sanna sanoo? No mä sanoisin, että siinä on tutkittu aika vähän. Niin, meidän piti aloittaa tutkimus, mutta ei me ole saatu aloitettua. Niin, ja se on tutkimusasetelmana tietenkin aika haastava, että pitäisi haastatella toimitusjohtajia. Että Ilorannan Kari teki aiheeseen liittyvää väitöskirjaa, jossa Harri oli vastaväittäjänä. Ja siellähän oli tunnistettu syitä, että miksi esimerkiksi hankin ei ole mennyt toimitusjohtajien tieto siitä, tai miksi, se, miksi hankinta, että mitkä on ne esteet, miksi hankinta ei ole strateginen yrityksissä, niin yhtenä sitten tunnistettiin esimerkiksi, että raportointijärjestelmät ei tue, että välttämättä toimitusjohtajille ei ole mennyt sitä viestiä siitä hankinnan merkisuudesta, hankinnan merkityksestä siihen, että toimitusjohtajat ei ehkä osaa vielä riittävästi osanneet silloin riittävästi kiinnittää huomiota aiheeseen. Kyllä. Niin, ja sitten se yksi muistaakseni, mitä siinä väitöskirjassa ja muuallakin on niin kuin esitetty, että se muutos siitä, että yritykset keskittyy johonkin ydinosaamiseen ja ulkostaa jotain keskeisiä toimintoja ja sitten myöskin niitä semmoisia tukitoimintoja, vaikka taloushallintoa tai jotain muuta, niin se on niin kuin tapahtunut hyvin hitaasti. Ja sitten se semmoinen niin kuin yritysten kulttuuri ja näkemys ei ole niin kuin huomannut sitä, että se on vähän niin kuin heitetään sammakko kylmään veteen ja sitten aletaan lämmittämään sitä, niin se tapahtuu se muutos hyvin hitaasti, eikä pystytä sitten loikkaamaan uudelle tasolle sieltä. Eli toi on niin kuin mun mielestä sellainen. Ja sitten ehkä niin kuin myöskin muistaakseni, mitä on sitten pohdittu, että yliopistoissa ei ole, tai koulutusorganisaatioissa niin kuin ei ole osattu sitä myöskään sitten oikealla tavalla viestiä ja kouluttaa, että on ollut se Porterin malli, missä hankinta on joku pieni osa siellä tukitoimintona, eikä se osana sitä arvoketjua. Ja onhan se, niin kuin mä sanoin, niin meilläkin Turussa niin sanoisin, että aikaisemmin oli vähän näin, että sitä hankintaa ei niin kuin riittävästi osattu tuoda esille koulutuksessa, mutta nyt sitten ehkä on pystytty vähän enemmän. Että täytyy sittenkin peiliin katsoa sitten yliopistosektorin, että niin kuin Anna sanoikin tuossa. Sitten se kenttä varmaan niin kuin on aika laaja, että jos sä puhut niin kuin hankinnoista tai ostamisesta, niin sitten se kuitenkin niin kuin sama termi kattaa kaiken sieltä ottolaskujen käsittelystä sitten siihen niin kuin strategiseen tuotekehitykseen kumppaneiden kanssa ja kaiken siltä väliltä, niin ehkä niin kuin terminologisestikin se on aika haastava, että se on niin Sehän on yksi syy, miksi, tai ei nyt yksi syy, mutta miksi on alettu myöskin käyttää erityisesti Aalto-yliopisto ja nyt myös muuton ajan ulkoisten resurssien hallinta termiä kuvaamaan sitä laajempaa ilmiötä kuin pelkkä osto. Ja mun mielestä se kuvaa hyvin sitä ajattelutavan muutosta, että miten voidaan hyödyntää, linkittää ne toimittajamarkkinoiden tarjoukset asiakkaan tarpeisiin. Joo. Jos sitä ehkä tämmöisen kansanmiehen termeinkin sitä ajattelisi, niin voisi ajatella myöskin sille, että suurin osa toimitusjohtajista, voitte olla eri mieltä asiasta, mutta tulee myyntiorganisaatioista. Ja aika moni myyntiorganisaatio myös tekee sillä tavalla, että ne ohjeistaa omia myyjiä ohittamaan se hankinnan, että kun se hankinta nähdään vähän, että se on niin kuin jarru siinä prosessissa. Et se on vähän niin kuin kaadettaisiin dieseliin Ferrarin tankkiin se myyntiprosessin yhteydessä. Ja jos se niin kuin suhtautuminen siihen toisen puolen hankintaorganisaatioon on voimakkaan negatiivinen, niin voisiko se vaikuttaa sitten myöskin siihen, että miten me suhtaudutaan siihen omaan hankintaorganisaatioon? Mielenkiintoinen ajatus. Ihan varmasti vaikuttaa siihen. Kolikon toinen puolihan se on. Joo, ja kyllähän se niin kuin pitäisi noita johtoryhmien niin kuin kokoonpanoja ja taustoja ja sellaisia päästä pöyhimään ja sitten katsoa, että miten se niin kuin, ihmisten taustat ja koulutukset vaikuttaa siihen, että miten vaikkapa strategiassa näkyy hankinta tai toimitusketjujen johtaminen yleensäkin. Ja
ja just tämmöiset niin kuin pienemmät yritykset, missä on niin kuin omistaja, yrittäjä, pyörittää ja se myynti on niin kuin se kaikki kaikessa, että se yritys pysyy pinnalla, niin kyllähän se siellä usein niin kuin näkyy hyvin selkeästi. Mä olin kerran yhden yrityksen kanssa tekemisissä vähän niin kuin ulkona tästä domainista ja sitten toimitusjohtaja, tai hän oli hallituksen puheenjohtaja siinä pienehkössä yrityksessä, kysyi multa, että no mitäs Harri sä teet niin kuin, päiväduunikseksi. Mä sanoin, että no mä oon proffana, että hankintojen johtaminen, ja sitten hän sanoi, että ai jaa, että tarvitaanko sellaisiakin jotain professoreita, että mä hoidan tässä hallituksen puheenjohtajan ohella niin kuin näitä hankintoja meillä niin kuin pari kertaa vuodessa, ja se on siinä, että ei hänen mielestään mitään professoreita tarvita, että siitä tuli sitten semmoinen eksistentiaalinen kriisi meikäläiselle. Kyllä, mutta tämä on just, että paljon niin kuin variaatiota on. Joo. No miten sitten, jos hypätään tähän meidän teemaan, nyt ollaan niin kuin pyöritty tämän ympärillä, niin miten teidän mielestä, niin onko hankinta strategista yritykselle? Onko se niin kuin strateginen toiminto yrityksessä? No, anna vai minä? Jatka Harri vaan. No siis mun mielestä se riippuu. Se riippuu siitä, että tämähän on mikä mun mielestä hienosti siinä Iloranta väitöskirjassaan, kun hän näitä asioita pöyhi, niin se on tietysti se klassinen asetelma, että okei, onko yrityksellä kuinka iso spendi suhteessa siihen liikevaihtoon. Tietysti nykypäivänä monessa organisaatiossa se on, ja sitten usein puhutaan tästä 80-20 suhteesta ja niin edelleen, tai nyt kun omia tilastoja katsoo, niin se on ehkä keskimäärin suomalaisessa valmistavassa teollisuudessa, niin siellä suunnilleen niin kuin 60 pinnan 60-40 suhteessa. Ja sitten se toinen puoli on se, että onko se strategista, tai pitääkö se olla strategista, niin on sitten, että voidaanko hankintojen johtamisen menetelmillä niin differoida sitä yritystä jollain tavalla, erilaistaa siellä markkinoilla. Että siinä on niin kuin nämä kaksi asiaa, ja sitten varsinkin jos molemmat täyttyy, että on iso spendi ja voidaan hankintojen avulla differoida yritystä sen omilla markkinoilla, niin silloin se on strategista. Ja kyllä, ja mitä vaikuttavuutta sillä hankinnalla voidaan saavuttaa. Ja sehän riippuu yrityksen strategiasta tietenkin se, että miten sitä voidaan differentioida tai miten sillä hankinnalla voidaan luoda sitä vaikuttavuutta. Niin me hankintaihmistähän helposti haluttaisiin miettiä sillä tavalla, että niinku revenue is vanity. En muista kuka sen sanoi, mutta se on niinku hyvä teesi, ja niinku hankintatehtävänä olisi pitää huolta siitä kannattavuudesta. Ja ehkä tässä on sit se että hankinta on perinteisesti nähty niin kululeikkurina. Ja se johtaa ehkä siihen, että se hankinnan strategisuus ei ole yhtä korkealla. Et jos me nähdään se vaan, että me vaan leikataan kustannuksia hankinnoissa, niin se ei ole kauhean strategista toimintaa, vaikka se onkin tärkeää ja pitää huolta siitä kannattavuudesta. Mutta sitten jos me ruvetaan miettimään sitä arvoa, mitä ne toimittajat meille tuottaa, niin sitten me aletaankin puhua vähän niin kuin eri asiasta. Sitten se niin kuin top linekin muodostuu yhtä tärkeäksi kuin se bottom line. Se on juurikin näin, että ilman muuta se kustannussäästöt ei varmasti tulla ikinä olemaan siinä pisteessä, tai ei varmasti ole ikinä, että se ei olisi tärkeää, mutta sen ei pystytä sitä differentioitumista ja strategisuutta sitten saavuttamaan. Se on se broad value creation, tai miksikä sitä halutaankin. Joo, se oli vastaavaa vielä, Harri. Niin on siis, jos nyt ottaa esimerkin, niin mun mielestä esimerkiksi Fazer on aika mielenkiintoinen firma, kun lukee heidän vuosikertomustaan, niin siellähän niin kuin hyvin vahvasti yrityksen strategiassa on mukana vastuullisuus, ja niin kuin alkaa olemaan osa sitä brändiä ja näin edelleen. Ja sitten siellä on hyvin selkeästi niin kuin viestitty se, että hankinta on niin kuin yksi ihan keskeinen väline sen vastuullisuuden toteuttamisessa. Siinä on mun mielestä just se niin kuin hienosti, että Fazerilla on iso spendi suhteessa liikevaihtoon, ja sitten sen lisäksi niin kuin he koittaa jollain tavalla niin kuin differoida itsensä ja viestiä brändiä niin kuin myöskin sen hankinnan avulla. Niin se on mun mielestä niin kuin jännä asetelma, ja mun mielestä Fazer hienosti viestii siellä omassa raportissaan epäsuorat ja suorat, ja paljonkin antaa tietoa, niin se niin kuin näkee, että siellä on niin kuin hankinnat selkeästi osa strategiaa, ja
tukee sitä myyntiä ja toimittajathan voi tuhoa sitä arvoa sen lisäksi, että ne tuo arvoa. Mm. Tuohon ehkä niin kuin sit vielä, että niin kuin miten aikaisemminkin mainitsitte, että toimitusjohtajat välttämättä ei saa sitä dataa ja yksi niin kuin ehkä haasteista siirtyä tuohon arvon mittaamiseen enemmän on se, että miten me niin kuin mitataan sitä arvoa. Mitä tutkimukset sanoo sen osalta, että miten meidän itse asiassa pitäisi mitata sitä arvoa, mitä tuodaan. Että on niin kuin erilaisia just leikkaussäästölistoja ja sitten me tutkitaan spendiä ja spendin jakautumista eri toimittajasegmenttien osalta, mutta sitten siihen arvon mittaamiseen niin aika harvoin sitten ehkä näkee yrityksissä, että miten ne sitä mittaa. Juuri näin. Vaikea kysymys. Tähän liittyy myös sitten, että mihin ne hankinnat siellä organisaatiossa raportoi. Että me ollaan vähän nostettu tämmöistä teesiä, että se niin kuin talousjohtajalle raportointi tietyllä tavalla jossain vaiheessa niin kuin käppää sen hankinnan maturiteetin kasvun, koska sitten se kuitenkin niin kuin tavallaan euroissa mittaaminen, mikä on niin kuin, sehän on niin kuin oikea tapa mitata asioita yrityksessä, että ne mitataan euroissa, mutta jos ne on niin kuin suoria euroja, niin ne helposti sit niin kuin, ei ole välttämättä sitä, että no, tavoittaako se liiketoiminta tavoitteensa ja saako se liiketoiminta vaikka niin kuin strategista kilpailuetua niin ne hankintojen ja toimitusketjun avulla, niin ne ei ole välttämättä niitä niin kuin talousjohtajan agendalla olevia asioita. Tai mikä on toimittajan vaikutus asiakastyytyväisyyteen. Sano vaan. Joo, mä niin kuin eka mietin, että tuossa pitää eka pystyä määrittelemään, mitä on se lisäarvo, mitä oikeasti haetaan. Mm. Tähän vaikuttaa yrityksittäin, että jossain se voi olla innovaatio, jossain se voi olla kestävyys ja joitain niistä kestävyyttä on paljon on aika helppo mitata ja niitä mitataan. Mutta se, mitä mä ehkä olin tuossa myös nostamassa sen, että viime aikoina on nostettu myöskin esille tämmöisiä niin kuin hankinnan storytelling-taitoja, miten hankinta pystyy viestimään sitä omaa tuottamaansa lisäarvoa ylöspäin johdolle ja miten hankinta pystyy saavuttamaan sen, myymään sitä omaa asiansa johdolle, jotta sit johto voi muuttaa sitä toimintaa. Että sehän ei mitään, hän ei tehdä hienoilla datoilla ja mittareilla, jos ei muuta sitä toimintaa. Joo, toi oli hyvä pointti, toi justi tämä hankinnan myyminen. Sitäkin meidän piti alkaa tutkimaan, mutta kun on niin vähän resursseja, niin ei pystytä kaikkea mielenkiintoista. Ehkä me joskus vielä tehdään. Joo, mutta sitten just niinku yksi väline, siis ihan niin kuin, että nämä perinteisetkin työkalut, mistä paljon puhutaan, vaikka niinku balance scorecard, tasapainotettu tuloskortti, niin mekin ollaan sitä tuolla koulutuksissa käsitelty, ja mulla on semmoinen fiilis, että okei, jotkut sitä tekee hyvin ja noidelleen, mutta moneskin hankintaorganisaatiossa on sitten taas niinku tietyllä tavalla vähän se mittaaminen ja sen viestiminen, että miten se arvo niin kuin muodostuu niin huonolla tolalla. Että just, että pystyttäisiin linkittämään se oma tekeminen ja tavoitteet niihin yrityksen tavoitteisiin ja sitten tietyllä tavalla niin kuin myös mittaroimaan, että okei, me mitataan tämmöisiä asioita ja ne vaikuttaa sitten tämmöisinä leading indikaattoreina sitten näihin lagging indikaattoreihin, mitkä on niin kuin kustannukset taikka myynnin parantaminen, mutta että se tietyllä tavalla se kausaaliketju pitäisi pystyä viestimään ja ihan perinteisellä tasapainotella tuloskortillahan se periaatteessa onnistuu, mutta se pitää vaan tehdä oikealla tavalla ja sitten myydä sitten sitä viestiä eteenpäin, niin kuin Anna sanoi. Ei ole ihan helppoa, mutta et jotkut siinä on hyviä ja jotkut sitten pitäisi pikkasen parantaa juoksua. Mutta kyllä mun mielestä yleisesti ottaen, jos katsoo varmaan Suomen mittakaavassa, niin mittaamisessa on vielä paljon kehitettävää, alkaen siitä, että saadaan se spendidata-tieto, että se on yksi semmoinen selkeä, data on tällä hetkellä tarjolla, mutta että sen haltuunotossa on vielä. Ja sitten vähän mielikuvitukset on se, että mitä voisi mitata. Että Joo, ja tämä heijastuu sitten niinku mittaamisen lisäksi myös niinku digitalisaatioon. Mä en muista, missä tästä just keskusteltiin, että itse asiassa hankinta on vähän niin kuin jäljessä tämmöisessä niin kuin digitaalisessa transformaatiossa ja digitaalisten niin kuin työkalujen käyttämisessä, mut sitten samaan hengenvetoon todettiin, että ei se joudu siitä, että ei hankintaihmiset niin kuin ymmärtäisi sitä tai haluaisi käyttää,
mutta jos verrataan hankintaa ja myyntiä ja sitä budjettia, mikä heillä on niin kuin digitaalisiin työkaluihin, niin se on ihan eri sfääreissä. Et tähän niin kuin myös vaikuttaa se johdon ymmärrys siitä niin kuin hankinnan merkityksestä ja niin kuin, et kuinka paljon hankinnalla itse asiassa on budjettia kehittää ja tehostaa sitä omaa toimintaa ja analytiikkaa ja mistä sitten tulee se, että onko sitä dataa niihin mittareihin sen vaikutuksen niin kuin läpinäkyväksi tuomiseen. Omalla tavallaan vähän noidankehä. Kyllä, just näin. Ja tuosta oli ihan mielenkiintoista. Itsekin aikoina, niin kun olin tuossa yhdessä suomalaisessa matkapuhelinvalmistajalla töissä, niin meillä niin kuin intranetin klikatuin linkki oli ostotyökalulinkki. Ja se on niin kuin mun mielestä myös mielenkiintoinen, että miten paljon me laitetaan efforttia erilaisia asioita ja ymmärretäänkö me oikeasti, että miten paljon se ostotoiminta, miten se on järjestetty, miten se on digitalisoitu, kuinka helpoksi se on tehty, niin miten paljon se vaikuttaa siihen, että kuinka paljon sit yrityksissä käytetään aikaa siihen. Tai toinen ehkä esimerkki, että jos meillä on projektimalleja, niin onko siinä projektimallissa otettu huomioon se, että mikä aika menee sopimusneuvotteluun ja onko se budjetoitu jotenkin siihen. Tai kilpailuttamiseen, että kuinka paljon se vaatii resursseja ympäri organisaatioon, että me saadaan joku strateginen hanke kilpailutettua. Kyllä. Hyviä pointteja, mitkä on ne ihan aidot kokonaiskustannukset, jotka tulee siitä. Niin sen tietäminen ja seuraaminen niin on haastavaa. Hyvä. Hei, me aletaan tässä olemaan loppupuolella. Onko jotain nyt sitten, mitä te näette niin kuin tulevaisuudessa, jos Harri saisi niin paljon resursseja hankinnan tutkimukseen kuin haluaisi, niin mikä olisi se ongelma, mitä sä lähtisit ratkaisemaan? Ai, kyllä on paha kysymys. No siis, onhan se tietysti, joskus tietysti miettii on vähän tämmöinen niin kuin yhden tempun sirkuspelle, että kun on jostain näkökulmasta niin kuin innostunut asioita katsomaan, niin sitten ei enää muuta pysty, mutta et edelleen mun mielestä se tämä hankinnan niin kuin tieto, hankintamarkkinatietoisuus ja data ja omasta tekemisestä, niin se on kyllä ihan niin kuin keskeinen juttu, mitä mun mielestä pitäisi pöyhiä enemmän, että miten me saadaan hankinnalle enemmän tietoa markkinoista, koska mä näen, että se on niin kuin se valuutta, jolla hankinta niin kuin ostaa tietyllä tavalla itsellensä paikan niissä pöydissä ja se on se, mitä se pystyy tuomaan tuotekehitykseen ja näin edelleen. Ja sitten, että me pystyttäisiin sitä dataa omasta tekemisestä saamaan ja analysoimaan sitä paremmin, niin se on se hankintamarkkinatieto ja data ja sen parempi käyttäminen ja saavuttaminen, niin se on ehkä semmoinen niin kuin mun mielestä keskeinen juttu. Jes, miten Sanna? Valitettavasti, tai olisin sanonut saman. Paremmin olisit sanonut. Ehkä johtuen siitä, että me keskustellaan Harrin kanssa aiheesta harva se viikko, mutta mä silti koen, että se niinku sen parempi ymmärrys niistä hankintamarkkinoiden mahdollisuuksista ja riskeistä ja myöskin sit mä voisin itse lisätä siihen sen kestävyyden, myöskin eettisyyden ja sitä kautta paremman hallittavuuden siitä toimitusketjun sekä sosiaalisesta että ympäristöllisestä kestävyydestä datan avulla, niin on semmoinen yksi. Jos te katsotte, että mikä tuolla nyt on tutkimuspiireissä sit kuuminta hottia, niin keskittyykö ne myös näihin aiheisiin vai nouseeko sieltä myös jotain muita tutkimuslinjoja esiin, jotka olisi nyt niin kuin kuuminta hottia? Julkaistussa papereissa niin tietenkin tämä ei näy välttämättä tämän aiheen merkitys mitenkään ainakaan haippina, että ennemminkin kun me ollaan sitä tutkittu ja viestitty, niin ollaan otettu ilahtuneina vastaan, että hyvä, että joku tutkii näinkin tärkeää aihetta. Hankinnassa tutkitaan aika paljon esimerkiksi toimittajien osallistumista tuotekehityksen innovaatio
aspekti on yksi semmoinen, mitä aika paljon tutkitaan ja edelleen tutkitaan aika paljon dyadisia asiakaslimittajasuhteita. Toi innovaatiohan on tosi mielenkiintoinen aihe, siitä voisi varmaan puhua kokonaisen podcastin verran, mutta mua niin kuin itse on ehkä mietityttänyt toi aika paljon, että miten sitä innovaatioita pitäisi johtaa ja minkälaisia menettelyjä siellä yrityksessä pitäisi olla, että me se, siihen innovaatioprosessiin saadaan sidottua niitä toimittajia. Ja jos katsoo hankintaorganisaatioita, että mä ymmärrän tavallaan hyvin, että miksi se niin kuin joku myyjä ei välttämättä halua mennä juttelemaan sille hankinnalle, kun jos se käy esittelemään jotakin uutta innovaatiota 10 hankintaihmiselle eri firmassa, niin on erittäin epätodennäköistä, että siellä hankintaorganisaatiossa olisi joku prosessi sille, että miten ne lähtee viemään sitä asiaa eteenpäin. Sitten loppujen lopuksi se bisnes, jollekka niin kuin hyöty siitä innovaatiosta muodostus, niin se on sille paljon tärkeämpää ja relevantimpaa käydä sitä keskustelua. Ja tuossa on niin kuin ehkä myös sellainen mindset-muutos, hankintaorganisaatio, että pitäisi ottaa paljon enemmän huomioon, että miten se niin kuin ulkopuolelta tuleva innovaatio sidotaan osaksi ja millä tavalla me voidaan fasilitoida sitä keskustelua yrityksen sisällä. Joo, nimenomaan tuostahan on myös tehty siitä absorptiivisen, mikä se on suomeksi, kapasiteetin. Että miten sitten, että jos ulkopuolelta esimerkiksi tulee innovaatioita, niin miten niitä voidaan omaksua yrityksessä? Joo, siis kyllähän se, niin kun, tämähän on mielenkiintoista, että hankinta on niin kun organisoitunut niin kun kategorioittain, mutta sitten, että onko se niin kun aina responsiivinen sinne bisneksen puolelle, niin se on niin kuin jännä. Ja siitähän nyt sitten puhutaan sen hankinnan agilius, että pitäisikö niin kuin saada sitä enemmän. Ja tietyllä tavalla niin kuin tämä, mitä Anna tuossa alussa puhui siitä nopeudesta, niin liittyy siihen, että me koetaan, että hankinnan pitäisi olla nopeampi reagoimaan bisneksen tarpeisiin ja erilaisiin mahdollisuuksiin myös hankintamarkkinoilla, että se nopeus on ihan keskeinen juttu, ja sitten nopeuden yksi mahdollistaja on sitten vielä se tämä hankintamarkkinatietous, että kun me tiedetään, meillä on hyvä tilannekuva asioista, me pystytään niin kuin nopeammin reagoimaan niihin tarpeisiin, mitä saattaisi tulla joltain myyjältä tai joku innovaatiokeissi tai jotain muuta, että nämä on niin kuin meidän mielestä niin semmoisia ihan keskeisiä juttuja. Ja mä en nyt sitten tiedä, onko jotain muuta hottia, että mun mielestä tämä on niin kuin tosi hottia ja muuta ei oikein ole. Mitä meidän mielestä? Muut on jämähtänyt tähän toimittajasuhteisiin ja vastuullisuuteen. No vastuullinen on tärkeä asia. Kiitos Harri ja Anna, oli ihan tosi mahtavaa keskustella teidän kanssa tästä. Ja jatkamme varmasti keskustelua eri foorumeilla. Kiitos tästä tosi paljon. Kiitos, että saatiin olla mukana. Kiitos. Oli mukava viettää täällä aamupäivä. Ei muuta kuin hyvää kevättä. Morjes. Moi. Moi. No niin, ja siinä kuultiin sitten Harri Lorentzia ja Anna Aminoffia Utusta ja Hankenilta. Ja mielenkiintoisia keskusteluita heidän kanssaan. Ja mielellään kyllä jatketaan näitä sitten muissakin merkeissä tämän porukan kanssa. Oli ikävä, että Riikka Kaipia Aallosta ei päässyt tällä kertaa mukaan, että oltiin toivottu, että hänkin olisi ollut messissä. Ja seuraavassa jaksossa hypätäänkin sitten ihan itse asiaan, eli aletaan haastattelemaan toimitusjohtajia ja meillä onkin super mielenkiintoisena vieraana seuraavassa jaksossa Elisa Markula, Tikkurilan toimitusjohtaja. Toivottavasti kaikki kuulolla olevat liittyvät myös seuraavaan jaksoon. Joo, siellä tullaan puhumaan vähän hankintojen organisoinnista. Kiitos tästä ja kuulemiin. Ja tämänkin podcastin meille tarjosi Basware. Huomaa myös Logyn hankintapäivä teemalla kilpailukykyä ja kannattavuutta. 30. syyskuuta Scandic Marina Congress Centerissä tai virtuaalisena. Ilmoittaudu mukaan. Logy.fi